yrittäjänä matkustetaan kohti Tamperetta. Tampereen. Me vaihdamme junaa, eli otetaan junasta kiinni, laitetaan se toiseen raiteelle. Laitetaan siihen uusi juna ja sitten mennään sen sisään. Ja sen jälkeen sit jatketaan kohti Tikkurilaa, jos toivottavasti pääsee nauttimaan hyvää tummaa olua. Ja sitten hypätäänkin, pompsahdetaan Allegroon ja päräytetään sen vanhaa Suomea. Ja sit, no, Pietarikin voidaan laskea oikeastaan vanhaksi Suomeksi. Se suurkaupunkilaisena sukuni on asunut myös siellä, joten se on vähän niin kuin minunkin kaupunkini. Ei kai nyt sentään, ihan sentään Suomea ole hän. Täällä on nyt Finlandskaja Vaksalla, eli tämä Pietarin asema, niin se oli aikanaan Suomen omistuksessa, samaten kuin tämä koko rautatiepätkä, mikä menee siihen. Sekin oli Suomen valtion rautatietä. Tietysti tästä täytyy muistaa se, että Suomi taas oli suurruhtinaskunta ja kuului osaksi Venäjää, mutta kuitenkin. Saavumme Vammalaan. Invaliditeet, niin kuin sanoo sanonta. Mulla kuuluu se matka näin. Sukkaa kutoissa, tosi mä vaan ohjeista ja neuvo, mitä se pitää tehdä, että mä en itse rupea tuohon hommaan. Mä keskityn tähän teen juontiin. Intercity-juna Vaasaan kello 9.00 lähtee raiteelta 2. Intercity-juna Turkuun kello 9.11 lähtee raiteelta 5. Saavutaan Tampereella ja taivas oli pilveä, mutta eipä haittaa. Me vaihdetaan sitten taas tässä siihen seuraavaan junaan, jolla mennään Tikkurilaan. Lohkan 9.04. Ja matka jatkuu Tampereella. Mitä ajoit? Joo. Sieltä, että se ajolinja on sellainen, että se niin näki, että sä ajat tämän rotvalkia. Se on jotain rotvalia. Sitä kivettiä ohi. Tässä. Joo. Seuraava. Terve. No olen. Kiitos. Ja se on retki päässyt Tikkurilaan asti ja perinteisesti Tikkurilas tumma olut ja Niina vetää se tuo siiterisen. Hyvä siiteri. Joo, kannaa joskus tästä. Sieltähän meidän Allegro tulee. Nyt haetaan vaunu numero 5. Toi on 5. Sivago. Thank you.
Niin, tää menee passi, mä unohdin sen. Tuolla näkyy rajapaalu. Sinivalkoinen raja. Rajatolppu. Mennäänkö me nyt sit niinku Suomesta pois? Piikkilankaa on vedetty lujasti ton radan varsin, jos nyt mulle tulee mieleen hypät ikkunasta ulos kesken matkan. Sit mä en pääs kovin pitkälle vissiin. Mut tosta sähköjoudosta en tiedä mikä tossa piikkilankaa edes kulkee, et mikä järki tossa sit on. Siinähän se on Viipuri. Vanha ratapengelki, jota tää noin tolpat. Jaha, tämä on se tää hotelli, mikä, Truspa vai? Seuraavana Viipurin asema. Siinä oli tulliporukka, odotti kyytiin tuloa, oli nyt asinota, muisna ja tilat. Kovasti väkeä. Söpö laboratorio huumekoira varmaan. Ja matka jatkuu Viipurista. Siinä on tämä Viking Hotel, mikä on lähin hotelli rautatieasemalta. Sitten on äärettömän kauniit neuvostotaloja. Kaikkea sellaista. Niin se tuli ohitettua Terijoki, ettei nähtynyt kameraa käynnistää. Allegro kulki aika lailla lujempaa täällä, mitä näin paikallisena kulki. Eli kun täällä ei tiedä sijainnista mitään, vähän hankaloittaa. Siinä on sen näköinen luukku, että toi on vankila. Jos se nevautus vieressä, sitten tää saattaisi olla kresti. Näinhän me sitten saavutaan Pietari Suomen asemalle Filanska ja Vatsvau. Thank you.
Jodi, tonne vasemmalla me sit lähetään. Ei. No mennään ihan siin vasemmalla, sillä mä en muista sitä. Eikö odotas, tässä oli joku... Ei, odota vähän. Kun me ei ollakaan nyt paikallismatkustajia. Me kuuluu mennä tosta tullista läpi vielä vai? Joo, tonne päin. Vissiinkö. Mennäänkö me tuon syrjempään? Mennään, vetää johonkin. Tosa vetää tuo. Joo, joo. Tää on varmaan se kohta, missä saa polttaa. Olen, olen. Please, now you hotel Yeti Google. Five corner. Ah, you speak English? Yes. Right? Сколько стоит? What is price? Price сколько стоит? 15 евро. Я 15. Да, 15. О, 15 евро. Да, или 1000 рублей. Это же сама hinta, mitä noilta piti. Eli se 1000 ruplaa 15 euroa. No, se on ylihinta, mutta... How about 800 rubles? 800? So, so. After 900. 900, okay. Wait a little bit. We smoke first. Annetaan vähän eteenpäin varmaan ekani. Pistetään sit vai. Okay. Etupenkki oli mulle kuulemma. Okei, sä istut vasemmalle ja mä oikein. That's a little bit heavy. Normal. You have a great tourist price in here because once of time I going with taxi from Vyborg to Zelenogorsk. It's 1,500 rubles. It's a town. Yeah, it's city taxes. Yeah, and we are tourists. Yeah, I know. You go first. No. It's heavy. Oh, so you are strong. Kyllä kaikki ihan odottu. Niin pitipä mainita, että poikettiin tähän. Tämä on siis Nevski Prospekt, Pietarin isoin katu. Ja tuo mitä taivaalta tulee, se on vaan täällä rivettä. Niinpä me jäätiin tähän syömään ja
juomaa ja niin edespäin. Tämä tästä varmaan vielä tällä viikkoa loppuu tuo sade. Enpäs huomannut laittaa kameraa päälle, eli uudelleen. Siellä on kissi tuolla ylhäällä ja kissiin pitää heittää kolikko, niin tulee hyvät onnet. Siitä varmaan nyt kyllä meni ohi tuo. Pikkutyttö onnistui hetki sitten hienosti heittämään. No ei vieläkään. Ei aina voi onnistua. Mihin? Jaa, se on tuolla jo. Sitten meillä on tuolla tuommoinen kivipallo, mitä voi koittaa pyörittää. Se pysähtyy tytön voiminkin noin. Sitten siihen voi antaa uudet vauhdit. Vesi laakeroi se tuohon jalustaan. Ja sitten me palataan takaisin Nevskille. Myös myyvempikin jäätelö, tyrkyl. Tää lienee joku lelukauppa. Tuossa takana kulkee Fontanka joki, mikä on näitä Neva sivuhaaroja. Ollaan matkalla Eremitaasiin. Katsotaan selvitääkö. Eli ollaan päästy Nevski prospektille asti ja Nevski tuossa hurraa selän takana aika voimakkaasti. Pahuksen hienoja nämä rakennukset täällä. Näkee, että on vanha kaupunki. Nyt ollaan päästy Pietari-kierrokselle tähän Moika-kanalille. Siellä takana täti myy kierroksia jotain vaattimatkoja. Moika puolestaan olisi vähän niinku pesu, että tämä on tämmönen pesukanaali. Vieressä menee edelleenkin Nevski Prospekt ja lähestytään pikkuhiljaa sen toista päätyy. Sitkeä jo täti. Niinpä me ollaan nyt päästy tän Eremitaasiin asti. Niina odottaa siellä vuoroa vessaa ja Eremitaassi on siinä takana, niin siinä kompura pärjää ja joku tekee pullaa ja taitaa kahvikeitin toimii siinä kompuralla. Tässä on tämmönen melkoinen plossad ja kaiken maailman juttu, kun vaan tietäis mitä mikäkin on. Tämä on varmaan Kiinasta tää kaveri. Aika vähän täällä on vielä ihmisiä, sikäli hyvä tämmönen aamuaika ja vähän sateinen keli. Noni, Niina pääsi sisään vessaan ja pulut saa ruokaa. Kiinaheppu on hukannut seurakunta ihan selkeästi. Sitä päästiin taas tähän Pietari sademaailmaa ja nyt me ollaan siinä Eremitaasin edessä ja Eremitaasin jono lähtee tuosta ja sit se kiertää tonne ja menee tonne mun taakseni ja mä luulen ettei me mene Eremitaasiin, että saa olla, en mä jaksi jonottaa 3 tuntia. Luovutettiin tuo Eremitaassa, siellä on niin valtava määrä ihmisiä. Tuossa näkyy toiseen puolella tuota ruuhkaa vielä aivan tänne. Nyt olisi tarkoitus, joo, katsotaan nyt sen verran viettää valkoa. Tosiaan tänä viikonloppuun laivaston juhlat ja siihen on pysäköity joku siinä
sotapuolta, ei mitään lieneekään kaikki. Sitä isoa sukellusvenettä ei vielä näy, mutta sekin tänne ajelee ja sitten saattaa olla jossain toisessa kohtaa neva. Ja tässä takana tosiaan, niin tässä on nyt tämä neva itse. Polsoi riekko. Tämmöiset kivat pikkusillat kulkee tän nevan ylitte. Tuossa takana näkyy muuten Pietari Paavalin linnoitus ja noin pari sotalaivaa, mitä siinä oli. Sillat on melko pitki. Melkein yhtä iso on kuin Kokemäenjoki kotona, mutta tuo uhtalainen synsteemi. Me ollaan nyt matkalla ton toiseen puolelle ton Niinan suuntaan. Koitetaan etsiä sieltä tämä risteilijä Aurora, mikä silloin vallankumouksen aikoihin ammuskeli. Nyt ei taida enää ampua, mutta restauroitu joku siinä vuosia takaisin. Ja nyt on kävelty riittävän pitkä matka ja päästy tähän Auroran kylkeen. Eli siinä on, mikä se oli, panssarikansi risteilijä Aurora. Se nyt sit sillä, että se ampui tää Pietaris vallankumouksen ekat laukaukset tai jotain siihen suuntaan. Kannattaa tarkastaa historiakirjasta, tämä ei ole mitään kovin eksaktia tietoa. Mut hurjan näköinen paatti aikalaisekseen. Siinä oli Aurora varmaan viimeinen perämies. Hän on ollut puupyssy ja kaikki, että ihan varmasti kivaa tavaraa olisi tullut, kun olisi maksanut. Tuo on kyllä komea paatti. Sen verran mua oli koulutettu, että tähän venäläiseen oluenjuontiin fiksut ihmiset harrastaa olutruokia. Siinä on esimerkki. No, kaalia, tomaattia. Varmaan lisää kaalia, porkkanaa, kurkkuu, valkosipulia, paprikaa ja sitten näitä valkosipulivarsia. Niin on, menee lettuun ja kondenssimaitoon. Ihan amerikaan. Sepä oli tuo tykistömuseo kiinni, niin me siirryttiin Pietari Paavalin linnoitukseen. Ja täällä on tosiaan fiilis ihan niin kuin kotimaassa uuden vuoden aattun meinaa kiinalaisia riittää. Nyt on varmaan 50% porukat takana, iso ryhmä. Ihan näitä sinotiipetiläisiä tässä pyörii joka suunnassa. Ei montaa venäläistä näy enää. Eikä sovi sanoa, kyllä tämäkin ihan komian näköinen on. Nyt en puhunut itsestäni siis vaan näistä torneista sun muista. Ja Niinakin siinä. Hei, millä ihmeellä ne on tuo tornin tehneet tuon taivaaseen? Se on helppo homma. Siihen vaan otetaan tuommoinen talo ja sitten laitetaan tuo torni siihen päälle. Vähän niin kuin kalasopakeittoa. Otetaan soppaa ja laitetaan sinne kalaa. Kyllä. Silleen. Käytännöllisen voitaisiin pitää myös tuommoista taustalla näkyvää vessabussia, eli tuolet, mikä sitten onkaan, linja-auto. Hyvin toimii. Käy toisetta. Monetni ja vuori. Ei oikein aukea, mutta voihan sitä kurkat, mitä siellä on. Vuoreen maa. No sama jaaha, tää on numismaattinen salonki. Sit saa ostaa jotain rahoja. Ja jos on jotakuta numismatiikka kiinnostaa, niin täällä lähetetään. Ja jos nyt sattumalta joku muistaa Pori Jatseltä tämmösen Peru Inka -bändi, niin siinä kohtaa kun ajettiin sieltä pois, niin nehän muutti tänne.
jätetäänpä vanha sulkapää siihen. No niin, nyt ollaan metroasemalla ja ollaan ostettu metropoletit. Ja sitten lähdetään ihmettelemään. Me mennään varmaan ton alas, mä luulen, eli noista luukuista tuolta. Ortivnaja, joo, niin se on. Checkpoint, please. Checkpoint, okei. Ylempää reikää lykkäät se raha. Vihreä tuli. Sitten lähdetään kuule metroon. Ne on aika pitkä. Niin kuin sanottu, niin Pietarin metro on kaiketin maailman syvin metro ja tässä nyt todella mennään syvälle. Pietarihan on rakennettu suon päälle, joten me mennään tämän suon alle johonkin. Loppupeleissä me kuljetaan myös Nevan alitse, eli joen alta. Ja aika retki. Katsotaan millain tää tästä rakentuu. Eikö se oli tuo tätikö puhua? Ja Varu. Asemat, ja nyt me varmaan tullaan täällä Sportivnajalla. Jep. Se on sitten Sportivnaja metroasema. Täällä ollaan. Ja sitten me ollaan päästy tykistömuseoon asti. Ja tää on kyllä ihan pelkkä piha-alue. Nyt ei ole vielä kukaan vaatinut rahaa, mutta kyllä tää niinku tavaraa näyttää olevan ihan kiitettävästi. Ja tietysti pakolliset kiinalaiset kuuluu kuvioon. Sitä ihmisten tappamiseen suunniteltu. Eikä meinaa mitään valla pienekokoisia nää ajoneuvokkaa. Tuolla oli ensimmäinen osasto, oli vähän niinku historiaa, kaiken maailman miakkaa ja kirvestä ja vanhempaa puupyssyä, mut nyt ollaan tultu tän ohjusosastoon. Täällä pitäisi ostaa 150 kuvauslupa, mut kun mä koitisin kassatädiin selittää 150 kuvausluvasta, niin ei se käsittänyt mitään.
Sitten tuo joku täti sanoi, että semmonen täytyy ostaa, mutta en minä saatana osta mitään, jos se ei kerro myydä. Se on heija patti, saa se anteeksi kielekäyttäni. Tuossa vahtii, että mä saan kuvata täällä. Ehkäpä vielä kurkistetaan tosta. Tässä on nimittäin rynnäkkökivääri alkupätkä. Siinä on saksalainen STG-44. Tässä on merkattu P43-malliksi. Ja sen vieressä on sit vanhempi automatkalaisnikova 47. Mut sit tulee se hauska juttu venäläisestä asehistoriasta. Heidän mukaan tuo onkin AK-74. En tiedä, kyllä jossain vähän viipottaa taas. Ja nyt kun on käyty syömässä pienet hatsapurit tuossa viereisessä ravintolassa, niin mennään eläintarhaan. Pietarin suuparkkiin. Isossa kaupungissa luulisi olevan komia eläintarha. Joo, eläintarha on eläintarha. Tää on kuitenkin ison kaupungin eläintarha. Niin aika pieniin tiloihin pakattuna animaalit silti. Ei tätä nyt ainakaan minä eläinsuojelun voi pitää, mutta mikä mä olen sanomaan, mikä oikein, mikä väärin. Sitä paitsi tää toimi elintarviketehtaan nimittäin sota-aikaa, kun saksalaiset tätä Leningradia piiritti, niin nää syötiin nää elukat. Vissiin alusta loppuu kaikki. Ihmisiin loppu ruoka ja jostain sitä ruokaa täytyy tehdä, niin kai se elefantin fileekin sit kelaksi. Siellä on muuten tiikeri, se on kaikkien suosikki aina. Jai, nyt se tallaa kukkapenkkiin. Mutta semmoista täällä eläintarhassa. Nyt ei kukaan halunnut ottaa musta valokuvaa ja maksaa 10 ruplaa tai jotain. Mä pyydän ainakin 100. Niin, nyt odotellaan täällä huoneessa sitä, että vaaris soittaa ja kertoo, että hänen työpäivänsä on päättynyt ja hän tulee noutamaan meidät. Sitten lähdetään ajelemaan jonnekin ja kävelemään jonnekin, mutta sepä selvii sitten, kun kuullaan, mitä baarissa on suunnitelma. Ja nyt me ollaan sitten baariksen kyydillä. Lähdetään ajelemaan. Ja tämä on pikkasen hankalaa, kun tämän auto on vaikea pysäköidä, mutta eiköhän tämä tästä onnistu. Tank, are you? Finnish Hesburger. Yes. Do you know it? Yeah, I know Hesburger. It's original Finnish. Yeah, we don't use it. It's a very popular here. Yeah, we don't use Finnish burgers. We don't use Hesburger or what is that American McDonald's? Yes. It's not. It's like American McDonald's. Yeah, it's not for me. Just a moment. Where is my photo camera? Silloin oli tosi kiire. Oikein paljon. Okay, thank you. No, it's a little bit dark. Yes. Oh, okay. Maybe in other place will be better. Nyt on sitten lähtöpäivä Pietarista, eli odotellaan taksia tässä meidän hotelliedustalla. Painellaan taksia Finskaja vaksalille ja siitä sitten elektriska kanssa Terijoelle. Sikäli vaan hauska, kun näistä takseista ei ikään tiedä, mikä on taksi ja mikä on mikäkin, mutta kaipa tuokin tästä selviä. Ja taksi tuli ja niin kuin arvattiinkin, niin se on tämmönen niin kauhean virallinen.
mutta hyvinpä tässä retki lähtee käymään. Ei kaikki, hyvin menee. No niinpä, nyt on päästy elektriskoa asti ja jatketaan matkaa tästä sitten Terijoelle. Siinä on meidän kanssa matkustajia pikkasen jännittää, pikkupoikaa varsinkin hirvitti. Niin noin. Juna toi meidät sitten Terijoelle. Kiva tyttö oli junas, hän puhui suomea. Äiti oli halunnut, että hän opettelee suomea. Ja ihan siis ymmärrettävää suomea perussanastoa. Hienosti sujuu tytöltä. Terijoella paistaa aurinko, hienoa. Joo, täällä on oikein kaunis sää. Matkalauku kans kuuluu meidän sit hiukan eri tötteröstä. Very glad to see you. Good morning. Good morning. Ja siipa. Пожалуйста, спасибо. Лариса, почему не работает? Miksi ei toimi? Все, все, toimi. Спасибо. Спасибо. Mä oon antanut tuo rouvaa suklaalevy joskus. Добрый день. Niinhän se tuli Paavokin. Aukeeks se tästä? Juu. Tämä on Krivo Nouska ja mikä tämä oli, luulitse? Mä oon käynyt kylässä tuossa talossa. Oletko käynyt kylässä? Joo. Täällä talo. Joo. Millä tuulella emäntä oli? Emäntä oli ihan hyvällä tuulella ja isäntä oli ihan hyvällä tuulella, mutta kun isäntä oli lähdössä. Sitten taas aamusti töihin, niin mun piti alkaa rajoittelee vähän sitä potkahommaa siinä, kun täytyy senkin nukkumaan päässä. Воскресенье 4 человека, да. И понедельник 2 человека. Sitten tultiin syömään ja mä olin jo kampelani lopetellut. Toiset odottaa vielä saslikkiä, mutta sitä lammasta ei ole saatu kuulemma kiinni vielä ja Paavolla alkaa olemaan nälkä. Se on vaarallista. Paavo raatelee lampaa elävältä. Täytyykö vetää alkupalat taas uusiksi? Komean näköisen. Se tekee hyvää kylmä liha. Sitten voi miakkailla nyt.
Juu, ja meidän majapaikka täällä Terijoella on Severina ja Riviera, paikallinen sydäntauti parantola, joka päärakennus on tuossa takana. Meillä on siellä 8. kerroksessa muutama huoneen kokoinen tämmönen asunto. Mennäänpä pissa. Mä vähän hyppin sen kameralla. Tällainen aamuvotkan merkeissä voin esitellä teille tuotemerkki Star ja Markka. Vanha merkki. Tämä on uskomattoman upea venäläiskeksintö. Nimittäin tässä votkassa on todellinen turvakorkki. Se on tämmönen muovikorkki. Tämähän ei, tätä ei kyllä lapset avaa. Se jää votkajuonti aika vähin. Tarvitaan työkalu, niin kuin Tulli joskus sanoi, instrument. Tää on niinku olutpulloa avais. Nyt se aukeaa kyyhelapusta. Tää pitää vielä sen verran kertoa, että Venäjällä ei vesijohtovettä suositella juotavaksi. Tämä vataa diminutiivimuotokuva korvaa sen monessa paikassa, mutta Terijoen vesijohtovesi on juotavaa. Näillä on tää kaupungilla oma porakaivo ja oma puhdistamo. Ihan hyvän makunen vesi. Eikä ole Starjamarkassakaan vikaa. Ja sitten ollaan Severina ja Riviera puolella. Aamiaisella, kananmunaa, katsotaan miltä se maistuu, kaassaa. Ja koska pojat ei ole vielä saapunut tän aamiaisella, niin heidän kaassa siinä jäähtyy sit. He saa kohta haaleita kaassaa ja näin se homma täällä etenee. Mutta me aloitetaan niin kauan, kun tää vissiin on lämmintä. On, tää on oikein kuuma. Noni. Tässä aamiaisessa on tärkeä muistaa se, että kun sä oot livottanut tämä teepussi tuossa teekupissa, ja sitä ei missään tapauksessa saa heittää pois. Paavo asiantuntija vastapäätä. Heiluta Paavo, hei hei. Noi, hyvä, hyvä. Kerto justiin, että teepussia voi käyttää myös useamman kerran, ja koska tähän pöytään on tarkkaan laskettu venäläisen filosofian mukaan, että pöydässä istuu 4 henkeä, joista 50% juo kahvia ja 50% juo teetä, niin pöydästä löytyy 2 teepussia ja 2 kuivakahvipakettia. Näin ollen mitään ei saa hukata. Ja nyt siirrytään seuraavaksi tähän kaaliperunamuusi erikoisnakki yhdistelmään. Vaimosta löytyy vielä lisää. Oho, Paavo on käynyt varkaissa. Pöydässä on myös vesipullot ja kaikki. Tosi hyvää juustoa. Juusto ansaitsee kunnia maininta. Puurokin tuli syötyä, mikä ei kyllä kuulu mun repertuariin normaalisti. Nyt ollaan päästy Terijoki tai oikeastaan Zelenogorskin kaupungin juhlaa. Täällä on syötävää, juotavaa, kaikkea mahdollista runsain mitoin. Ja Niina on täällä. Kaupungin juhlat on juhlittu, aivan loistavaa chakuskaa, hyvää vodkaa ja kaikkea. Ja
Olekin luvalla varastettiin vielä loppupullovodkaa, se on kuulemma ihan normaali juttu täällä. Ja nyt ollaan sitten lähdössä johonkin, ihan tarkkaan tiedä vielä mihinkin. Eli tuo Oleg tietää varmasti mennäänkö hänen kämpilleen vai mihin mennään. Ja meillä on tämmönen halpa tuontiauto tässä, niin kuin kärryn bemari. Maksaa varmaan euron tai kaksi. Ihan mukava vehje. Täällä nuori mies harrastaa palloilua. Näin tämä homma sitten etenee ja nyt me lähdetään. Leningrad. Luki ikkunsa. Kerrottakoon vielä sen verran, että yksi tämmönen mun DVD-levyni tuli annettuun myös kaupungin johtajalle. Kutsutaan poikia, kun tämä nyt on hauskaa. Niin on semmonen käyntimiehensä. Ja nyt kun matka loppupäin alkaa häämöttää, niin se on tää ostospuoli hoidettava. Täällä on käsikauppatavaraa sit oikeastaan mitä vaan tällä suomalaista ajatella. Siinä on muun muassa ruotsalaista käsienpesuvettä. Kutsuvat sitä vodkaksi, se on paskapuhetta, toi on hirveäntä törkkyä. Finlandia, joku amerikkalainen sekoitus, mikä lienee. Mut sit on Pietoser, oikein hyvä. Ja ruski standard, vähän erilaisessa putelissa. Joo, absoluutti, huhhuh. Mut tätä valikoimaa, täällä on vodkasuhteen kyllä ihan kiitettävästi. Näytti löytyvä siideriäkin. Kyllä. Komeita punakampeloita oli. Vielä eteenpäin. Siinä on kassakone, siinä vasemmalla. Nyt on vasemmalla hunajat. Hillot ja hunajat. Siipa Jelena. Ostokset on hoidettu ja seuraavaksi hipsastaa ton hotellihuoneeseen kantamaan ne ostokset. Ja sit täytyy harkita mitä tekee, otanko mä vielä valokuvia tältä alueelta vai pitääkö mennä kirkossa käymään yhtäkkiä, kun siellä on tapan käydä. Mutta se jää nähtäväksi, millä homma etenee tästä. Nyt saavutaan niin sanotulla Suomen kirkolle ja siinä oikealla puolella äärettömän siisti paska huussi. Kannattaa käydä, jos on hätä. Meidän kirkko on siinä ja ovikin näyttää olevan auki. Hieno homma. Здравствуйте. Terve, terve. Hauska nähdä. Kyllä. Yksi. Моя жена. Ой, да, я вас знаю. Здравствуйте, здравствуйте. Давайте. Здравствуйте. Мы вас ждали. Спасибо. Секундочку, начнем вот наш стол. Täällä on nyt joku konsertti. Kyllä, 30. päivä. Да. Возьмите, проходите. Mitä kuuluu? Kiitos. Paljon kiitos. Mitä? Пожалуйста. Очень хорошо. Шоколад. Шоколад. Вы на концерт? Сколько битка концерт? Сколько времени? Час. Юкси, кило. Один час. Yes, yes. Yeah. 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 Yeah.
kahvilla, paikallisessa gruusialaisessa kahvilassa. Kaksi tuollaista, mä en tiedä mitä ne on, pizzan näköisiä tuotteita, vähän sieltä herovani tuoki. Spasiba. Ja sitten odotellaan vielä meidän kahveita, niin siitähän tämä sitten lähtee. Nyt kun on suuri asiakas, niin pääsee näkemään uuninkin. Elektrik. А вот тут готовят. Täällä valmistuu ihan herkullisen näköinen piirakka. Otsin kusna. Tää sama ui. Это гюльчика солнышко. Хачапура. Хачапура. Да. Otsin kusna tuossa. Se käy hienosti. Куля, тебя будет смотреть Финляндия. Да? Да. Привет можешь передать вообще? Да. Спасибо большое. Пожалуйста. Tässä kun käyt Хачапурин ostoksilla, niin siihen kuuluu näköjään myös teetä ja votkaa ja kaikkea kivaa semmoista. Oikein mukavaa. Здорово. Как дела? Ещё какой, как самочувствие? Георгиевич кряхтит, как всегда, и ворчит на меня постоянно. Ещё не дал задание, уже сердит заранее. Молодец, молодец. Давай, ка. Ja sitten on lähtö aamumenossa ja mä kävin alakerrasta taksin tilaamassa, mutta se ei venäläiseen tyyliin tietysti ollut kovin helppoa. Sitä arvottiin ekaksikai sitä taksifirmaa ja taksikuljettajaa ja sit kun semmonen saatiin, niin ei mulla ihan vielä selvinnyt se, että tuleeko se ton portille vai tuleeko se tähän rakennuksen eteen. Kaipa se siitä sitten. Aukee tämäkin secret jossain kohtaa. Nyt on kotimatka edennyt niin pitkälle, että ollaan Perijoen rautatieasemalla. Platformat vaan. Ja odotetaan Pietariin menevää junaa. Ja niin, tämä matka sitten on tuonut meidän Pietariin takaisin. Siinä on Suomen asema. Finlandska ja Vaksaa. Ja niinpä sitten pärjätään Allegrolla näppärästi ensimmäisessä luokassa. Kohti Viipuria ja sitä kautta sitten Suomeen ja Tikkurilaan. Siinä oli vanha raja. Rajajoki. Nyt ollaan entisen Suomen puolella. Joo, nyt tullaan. Siinä on Terijoen vanha koulu. Sitten on näitä radanvarsia juttuja. Oho, tuohonkin on talo tullut. Nuoma muista. Ja sit mentiin sillä yli kahvila, poliisi näkyy siellä. Ja sit onkin Terijoen asema. Siinä. Aika haipakkaa pyyhkästiin ohitte. Dasvidan ja Selena Korska. Siinä on varmaan Viipurin läänin vankila. Etamesta Tikkurila. Tästä me jatketaan eteenpäin sitten. Vaihdetaan Tampereen junaa ja semmonen tulee. Se Tampereelle saavuttaessa on näköjään alkanut, tulee enemmän. Niin oli näkövi näet jonkun salamankin tuolla. Se helte kestää tuiskun tuntee kuten isäntänsä. Se puolustaja jätkä on ja hänen syyttäjänsä. Ja oman tunnon lailla on kieroutta vailla. Reppu ja reissumies, siinä varmaan on sellainen pari. Oli kylmä tai vaikkapa vari, kotona taas niin kurvikin paikkansa ties.